Juu, elikkä hei, mulle tuli paketti. Mä ajattelin, että mä näyttäisin mitä mä vähän sain, kun mä just itse avasin tämän paketin. Ja tilasin siis silloin Benefitiltä niitä meikkejä, niin mä ajattelin tehdä tällaisen pienen unboxing-videon. Ja mä nyt aloitin jo tuon toisen videon, mutta jostain syystä se itsestään lopetti, niin tein tämmösen samplen tuohon käteen. Eli ensimmäinen tuote oli tämmönen Silky Finish Lipstick. Varmasti värin nimi on Make Nice. Luulin sen olevan Mocha Survey, mutta tuossa lukee Make Nice. Niin tää on aika kiva tää putkilo. Ja tää on niinku tämmönen vähän niinku rusehtava, tämmönen kimmeltävä. Aika kiva. Tuohon laitoin vähän tommonen. Mites mä nyt? Tommonen. Aika kiva. Laitan varmaan sitten joku video, missä mä sitä on vähän kuvia, miten mä oon kokeillut näitä naamaan. Sitten tässä oli aika hauska. Tässä on tää, mikä tässä edessä oli tämmönen naisen kuva. Hehe. Mutta tässä takaa lukee, että never apply lipstick while driving on a gravel road. Haha, hauska. Joo, semmonen. Hetkonen putkinen. Noin. Otetaan tosta paprua ja vähän pyyhitään tuosta. Papru näyttää tuolta. Jaha. Ja seuraavana on seuraava huulituote. Tällainen kuin Hydra Smooth Lip Color. Aika hassun hauska paketti. Siitä lähtee ylös tämmönen ja sitten ja tää onkin kirkas. Teille tää näkyy vähän huonosti, mutta tää on erittäin kirkas pinkki. Mutta eihän se tossa iholla nyt niin kauhean kun se näyttää teille niin haalealta. Tää on siis erittäin pinkki väri. Mutta aika hauska putkilo varmaan ihan kiva sit kokeilla, et miltä näyttää. Varmaan joku, jos haluaa laittaa vähän semmosen naturaalimman huulijutun, niin saattaa vähän. Kyselen varmaan teiltä sitten vähän vinkkiä. Tässä on joku tuote esittely tai joku. Ja semmonen putilo. Sitten sieltä tuli tämmöinen. Elikkä Tweezerman for Benefit. Niin. Mä tilasin tämmösen kulmakarvajutskan. Kahtotaas, mistäs tämmönen auke ihan sekunti. Vähän piti hampaita käyttää, mutta mikäs siinä? Sieltä paljastuu. Tiedä mikä on open. Vautsi. Kattokaas. Elikkä tämmönen sieltä tuli. Tämmönen hopeaputilo. Sit otetaan korkki pois. Ja mä olin vähän, että no mikäs tämä nyt. Ja sit sitä vedetään ylös, niin sieltä tulee tommonen. Hehe. Mä oon vanhaa ripsariharjaa käyttänyt. Ihan kiva saada tämmönen vähän niinku ammattilaismainen. Kulmakarvo ei tommonen harja. Aika hauska.
Aika hauska. Hauska juttu. Aika hieno tää. Tämmönen hieno niinku paketti. Okei. Seuraavana lisää kulmatuotteita. On Gimme Brow. Brow Volumizing Fiber Gel. Gel. Hehe. Onpa sitä niin amerikkalaisia nyt. Tämmönen pikkunen putilo. Vähän polkkadotti. Oho. Se onkin pieni harjas. Sillä pitäisi tulla nätit kulmat. No, onko eroa? En tiedä. Laitan näistäkin varmaan sit niinku kuvia sitten, kun olen kokeillut. Eikö se kiva tai Jolly? Ja sitten laittaa sinut takaisin putilaan. Pääautopaketti, mutta tommonen paketti. Sitten. Greetings from Gabbana Glamour, your destination makeup kit. Elikkäs lataan näin, otetaan papro pois. Sieltä tuli tämmönen samanlainen. Siellä on peili. Siellä on. Ja sitten siinä on kuvia. Lisää kuvia. Ja sitten on takana on sit ohjeistukset. Ohjeistukset varmaan kaikille, mitä tästä paketista sit löytyy. Ja tässä aika hauska. Tässä on tämmönen niinku muovipäällä. Ja se sit kertoo. Lähetän tästäkin varmaan kuvia. Mä teen oikein hienoja jotenkin niinku ammattilaisvideoita. Ja tässä on niinku tämmönen muovi, mihin on kirjoitettu mitä kaikki. Tässä on huula. Tässä on some kind of